Vatsa pitkin Levi Black ja rinnettä ja Suomen lipus liehuvat, kun rovaniemeläinen tyrkkää itsensä matkaan rinteeseen, jonka hän tuntee paremmin kuin kukaan toinen. Ja nyt Tanja täysi höyry päälle, kuten Brysch tiimiradioissakin tovi sitten opasti. Tämä loiva pitää uskaltaa hyökätä ja tulla lujaa, ja kyllä Tanja tulee räväkästi. On, ja tässä on otettava myöskin riskejä, ja Tanja todella hyvin suoralla ajolinjalla, erittäin suoralla kyllä vetää, ja todella tietää, en tiedä, tietääkö hän Höfl Rischin ajan, varmasti kuullut. Oi, ja lisää vauhtia! Uskomatonta polkia, lisää kaulaa Höfl Rischin, ja nyt sitten tämä jyrkänteen alku. Siellä tarkasti, tarkasti! Tuohon neulan silmään, se on liukas paikka, ja siinä on moni haparoidu Tanjalla, ei ole ongelmia. Siinä on vähän nyt meidän takapainoissa, pysyy kuitenkin kippien välissä. Kaikki on hyvin toistaiseksi, yli 60, hyvää tuolla väliajassa. Toinen neulan silmä, tämäkin on paha paikka, se menee hienosti. Nyt suoraan! Ja nyt kaasu päälle, tässä Höfl Rischin oli pelottava vahva, mutta tämä tuntuu kyllä hyvältä. Tämä Tanjakin lasku voittoa kohden tullaan, voitosta taistellaan viimeisellekin meille saakka. Pouti jatko loppumeita, heillä paine, paine. Ei riitä, ei riitä sitten kuitenkaan, se ei riitä, mutta Pouti on kakkonen todella hieno taistelun jälkeen. Mutta kyllä tuo Höfl Rischin meno näköjään sitten jyrkän muututtua hieman loivemmaksi. Oli niin uskomattoman vahvaa, että siihen ei Pouti ainakaan pystynyt vastaamaan. Ja näin Maria Höfl Rischistä tulee ensimmäinen nainen, joka on voittanut Levillä maailmankapin pujottelun peräti 3 kertaa. 55 sadasosaa siihen jää eroa, mutta Poutiaiselta joka tapauksessa hieno suori.